Meidät kutsutaan yleensä silloin paikalle luennoimaan, kun tuntuu, että happi meinaa loppua. Hirveä stressi päällä ja aikataulutkin vähän sakkaa. No, me tuodaan paikalle hyvää energiaa, mutta sen lisäksi me tuodaan myös arkeen sopivia työkaluja ja välineitä, joilla hyvinvointia ja ihmissuhteiden hyvinvointia parannetaan. Ja koska me ollaan kaksi hyvin erilaista persoonaa erilaisilla taustoilla, niin ihan varmasti saadaan jokainen kuulija inspiroitumaan. Kysy lisää Speakers-foorumilta.